Arvoisat suurlähettiläät, hyvät kollegat. Kokoonnumme vuoden 2015 suurlähettiläskokoukseen ulkopoliittisen jatkuvuuden ja samalla merkittävien muutosten tunnelmissa. Tämä kuulostaa paradoksaaliselta, mutta on itse asiassa hallitusten vaihdosten yhteydessä varsin tyypillinen tilanne. Tasavallan presidentti ja uuden hallituksen ulko- ja turvallisuuspoliittinen valiokunta kokoontuivat ensimmäiseen kokouksensa kesäkuun 3. päivänä. Kokouksen tiedotteessa todettiin, että uusi hallitus arvioi Venäjän toimintaa Ukrainassa ja EU:n asettamia sanktioita samoista lähtökohdista kuin edellinenkin hallitus. Suomen selkeä linja siis jatkuu. Sitaatti loppu. Sanavalinta ei ollut sattumaa. Sillä haluttiin minimoida spekulaatiot Suomen linjan mahdollisista muutoksista niin idässä kuin lännessä. Mutta löytyyhän hallitusohjelmasta uusia sävyjäkin, muun muassa eräissä EU-poliittisissa linjauksissa, joilla on myös ulkopoliittista merkitystä. Edustustopäällikköpäivien ohjelma tarjoaa erinomaiset mahdollisuudet tutustua uuden hallituksen ministereihin ja heidän näkemyksiinsä. Hyödyntäkää tilaisuus ja nostakaa rohkeasti esille sellaisiakin asioita, jotka ovat saattaneet herättää ei vain myönteisiä, mutta myös kielteisiä reaktioita asemamaissanne. Näin suurlähettiläskokous voi myötävaikuttaa Suomen kansainvälistä asemaa koskevan tilannekuvan muodostamiseen, muun muassa maakuvatyömme tueksi. Hyvät kollegat, ulkoasiainhallinnon näkökulmasta uusi hallitus on tuonut mukanaan kouriin tuntuvimmat muutokset kehitysyhteistyössä. Taustana on tunnetusti Suomen julkisen talouden tasapainottamisurakka. Määrärahan leikkaukset ovat niin merkittäviä, että ne eivät voi olla vaikuttamatta Suomen kehityspoliittiseen profiiliin. Leikkaus on herättänyt arvostelua niin UM:n henkilöstön piirissä kuin myös maamme kehitysyhteistyöhön osallistuvissa yhteisöissä, ja kansainvälistä palautettakin on tullut. Päätöstä on hankalaa kyseenalaistaa demokraattisesta näkökulmasta. Aihe oli näkyvästi esillä vaalikeskusteluissa. Virkakoneiston tehtävänä on huolehtia demokraattisten päätösten toimeenpanosta, ja budjettiesityksemme ensi vuodeksi laadittiinkin tarkasti hallitusohjelman antamien ohjenuorien mukaisesti. Kieltäydyn kuitenkin julkisuudesta esiintyneestä tulkinnasta, että olisimme tähän saakka tehneet vääränlaista kehitysyhteistyötä. Tuoreet riippumattomat arvioinnit antavat Suomen kehitysyhteistyölle yllättävänkin hyvät arvosanat, ottaen huomioon, että toimimme useimmiten erittäin vaikeissa toimintaympäristöissä. Suomen kehitysyhteistyöllä on arvioitu saavutetun monin paikoin näkyviä ja jopa erinomaisia tuloksia. Itse tuen ajatusta, että tietoon pohjautuvaa kriittistä keskustelua kehitysyhteistyön muutostarpeista voi käydä ilman, että kyseenalaistetaan koko toiminnan olemassaolo taikka aiemmin tehty työ. On selvää, että toiminnan painopisteet muuttuvat ja niiden pitää kehittyä toimintaympäristön muuttumisen myötä. Uuden hallituksen vahva painotus kehitysmaiden yritystoiminnan ja hyvän hallinnon edistämiseen sekä Finnfundin vahvistamiseen ei tule yllätyksenä, vaan suunta on ollut ennakoitavissa.
Kehitysyhteistyöstä vastuussa olevat virkamiehemme ovat toimineet suurella ammattitaidolla ja vahvalla henkilökohtaisella motivaatiolla. Suomi ja ulkoasiainhallinto voivat syystä olla heistä ylpeitä. Leikkausten myötä myös suunnittelu- ja toimeenpanokapasiteettiamme on leikattava. Tästä muistutetaan myös hallitusohjelmassa. Suren sitä, että tulemme joiltakin osin menettämään ainutlaatuista osaamista. Mukautuminen uuteen määrärahatasoon ja tehtäväkuviin onnistuu myös henkilökunnan näkökulmasta parhaiten joustavuudella ja panostamalla uuteen osaamiseen. Hyvät kollegat, UM:n tulevaisuuskatsaus muistutti siitä, että Suomen paikka uutta tasapainoa hakevassa maailmanjärjestyksessä ei ole kiveen hakattu, vaan vaatii aktiivista huolenpitoa. Työ Suomen aseman vahvistamiseksi on monitahoista. Asemamme muodostuu yhteistyöjärjestelyistä ja toiminnastamme EU:ssa ja monissa monenkeskisissä järjestöissä, suhteista maailman vaikutusvaltaisimpiin valtioihin sekä naapurimaihin, eikä vähiten meidän taloudellisesta kantokyvystämme ja innovatiivisesta kiinnostavuudestamme. Asemaamme vaikuttaa myös se, miten koetaan, että Suomi kantaa vastuunsa kansainvälisen yhteisön jäsenenä, EU-jäsenenä ja transatlanttisena kumppanina. UM laati vuoden alussa katsauksen Suomen turvallisuuspoliittisista yhteistyöjärjestelyistä. Se osoitti, kuinka uskottavan kansallisen puolustuskyvyn ylläpitäminen myös riippuu toimivista yhteistyöjärjestelyistä, mukaan lukien bilateraalisesta yhteistyöstä erityisesti Ruotsin ja Yhdysvaltojen kanssa. Edessämme on hallituksen ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon valmistelu, ja valmistelun yhteydessä arvioidaan mahdollisen NATO-jäsenyyden vaikutukset Suomelle. Hallitus korostaa sotilaallisen ja siviilikriisihallinnan sekä kehitysyhteistyön, humanitaarisen avun ja rauhanvälityksen yhteensovittamista. Tämä on tärkeä linjaus. Vastuun kantaminen ei ole ilmaista. Resurssiniukkuudestamme huolimatta on tärkeää ylläpitää Suomen mainetta rauhanturvaamiseen ja rauhanvälitykseen osaavasti osallistuvana maana. Niukempien kriisinhallinta- ja kehitysyhteistyövoimavarojen oloissa joudumme harkitsemaan toimiamme erittäin strategisesti niin, että maamme edelleen koetaan tärkeäksi yhteistyökumppaniksi yhtä lailla kuin muut Pohjoismaat. Toimintamme suuntaamiseksi johto on tarkkaan tutkinut hallitusohjelman ulko- ja turvallisuuspoliittisia osioita. Nostimme esille seuraavat strategiset teemat. Lähialueiden vakaus ja Suomen kansainvälinen asema. Pohjoismainen turvallisuuspoliittinen yhteistyö, NATO-kumppanuus ja EU-turvallisuusyhteisönä. Taloudelliset ulkosuhteet, kestävä kehitys ja ihmiskunnan yhteiset haasteet. Ja moderni ja tehokas ulkoasiainhallinto. Nämä strategisen tason prioriteetit antavat hyvän kuvan toimintamme profiilista, mutta ovat eittämättä niin laajakantoisia, että resurssien käytön priorisointi, depriorisointi ja työtehtävien poisvalinta on tältä pohjalta varsin hankalaa. Vuosi sitten puhuimme geopolitiikan paluusta,
Venäjän ja Ukrainan välisen konfliktin haitallisuudesta Euroopan turvallisuusjärjestelmän näkökulmasta sekä heijastuksista Itämeren alueella. Yhtenä johtopäätöksenä oli, UM:n on uudelleen panostettava turvallisuuspoliittisen osaamiseen ja resurssien turvaamiseen. Venäjä-Ukraina-kriisi on vaatinut henkilöresurssien käyttöä laaja-alaisesti, ei pelkästään itä- ja poliittisella osastolla, vaan myös esimerkiksi oikeuspalveluissa sekä tuo- ja vie-osastoilla ja varsin laajasti edustustoissa. Vaikutelmani on, että yhteistyö yli osastorajojen ja Helsingin ja edustustojen kesken on toiminut varsin hyvin. Vuosi sitten Ebola ja terveysturvallisuus nousivat vauhdikkaasti ulkopoliittiseksi prioriteetiksi. Siinäkin tarvittiin osastoja yhdistäviä tiimityötä. Tässä yhteydessä lähinnä Ali, Keo ja Pol muodostivat tiimin edustustojen kanssa. Tässäkin tapauksessa osastoja ylittävä tiimityö toimi hyvin. Nämä tilanteet itse asiassa muistuttavat meitä siitä, kuinka siilomainen ajattelu on toivottoman vanhanaikaista myöskin ulkoasiainhallinnon omassa piirissä. Panostuksemme asevalvontaan tehtiin tietoisena ja myös merkittäviä resursseja vaativana priorisointina. Alivaltiosihteeri Jaakko Laajavan fasilitaattoritehtävä ei tuonut Lähi-idän joukkotuhoaseista vapaata vyöhykettä suunnittelevaa konferenssia Helsinkiin, mutta antoi Suomelle merkittävän aseman globaalitason neuvotteluissa useammaksi vuodeksi. Suurlähettiläs Klaus Korhosen koordinoima ydinterrorismia ehkäisevä konferenssi järjestettiin Helsingissä sekä Yhdysvaltojen että Venäjän rakentavalla myötävaikutuksella. Saavutus sinänsä. Terveysturvallisuuden edistämisessä annamme edelleen hyviä palveluita. Iranin ydinneuvotteluissa suomalaisia on tärkeissä tehtävissä IAEA:n puitteissa. Asevalvonnan edistäminen on aidosti erittäin tärkeää ja asiantuntemuksellaan Suomi on saavuttanut kansainvälistä asemaamme vahvistavan roolin. Meidän kannattaa varata voimavaroja tähän alaan jatkossakin. Arktinen yhteistyö lähestyvän Arktisen neuvoston puheenjohtajuuden myötä nousemassa uudestaan tärkeäksi sirkumpolaariseksi teemaksi. Arvoisat kollegat, meillä on tapana muistuttaa itseämme siitä, että sijainnille me emme voi mitään. Tarkoitamme toimivien Venäjä-suhteiden erinomaista tärkeyttä. Mutta geopolitiikka muuttuu, vaikka mannerlaatat olisivat rauhallisesti paikoillaan. Joudumme kokemaan, kuinka Pohjois-Afrikan ja Lähi-idän sodat ja kriisit vaikuttavat meidänkin turvallisuuteemme ja talouteemme. Kreikan jatkuva talouskriisi on saanut myös turvallisuuspoliittisen merkityksen. Edustustoverkon suomalaisin silmin tekemä raportointi ja sen tuottamat muut palvelut EU-maissa ja Välimeren laajentuneilla geopoliittisilla kriisialueilla ovat ensiarvoisen arvokkaita maamme ulkopoliittisen päätöksenteon valmisteluissa ja vaikutusvallan luomisessa. Olkoon sitten kyse Kreikan talouskriisin eri vaiheista, muuttoliikkeiden hallinnasta ja niiden syntytekijöistä, eri maiden reaktioista dramaattisiin tilanteisiin tai Iranin ydinneuvotteluiden eri vaiheista. Hallitsemattomista muuttoliikkeistä on tullut ulko- ja turvallisuuspoliittinen ongelma, johon meidän
eli ulkoasian hallinnon on kiinnitettävä entistä enemmän huomiota. Moni on kiinnostunut, missä määrin voimme hyödyntää EU:n ulkoasian hallintoa ja mikä asemamme siellä on. Suomalaisia EUH-lähettiläitä on tällä hetkellä 3, jotka saivat kutsun myöskin tähän kokoukseen. Lisäksi meillä on Pia Hänval Kabulissa EUPOLin johtajana. Hänestä olemme erityisen ylpeitä. Sen sijaan asemamme EUH:n pääkonttorissa on heikentynyt. Meidän on ehdottomasti pyrittävä voittamaan asemiamme takaisin. Tässä on kyse suomalaisesta vaikutusvallasta. Hallitusohjelma muistuttaa EU:n luonteesta turvallisuusyhteisönä. Siltä pohjalta on johdonmukaista, että Suomi pyrkii tukemaan ja kehittämään EU:n toimintaa EU:n uskottavuuden ja yhtenäisyyden vahvistamiseksi. Team Finland-yhteistyö Suomen kansainvälisten talousintressien edistämiseksi on nostettu hallituksen työllisyyttä ja kilpailukykyä edistävän kärkihankkeen tärkeäksi toimenpiteeksi. Myös tänä vuonna erillinen Team Finland-päivä järjestetään suurlähettiläskokouksen yhteydessä. Team Finlandin myötä eri toimijoiden välinen yhteistyö kohdemarkkinoilla on varmasti kohentunut. Useimmiten teidän, siis edustustopäälliköiden johdolla. Kiitos siitä. Kiusallinen tosiasia on, että käytössä olevat voimavarat ovat supistuneet. Sen, mitä olemme paremman yhteistyön ansiosta voittaneet, olemme menettäneet leikkauksina niin meillä kuin TEMin alaisissa elimissä. Olen muun muassa kärkihankkeiden valmistelun yhteydessä huomannut, että muualla löytyy käsityksiä, joiden mukaan talousintressien edistämiseen löytyisi uusia voimavaroja, kunhan vain EUM suostuisi muuttamaan edustustojen toiminnan prioriteetteja. Joitakin rajallisia mahdollisuuksia varmaankin löytyy edelleen, vaikka tällaisia muutoksia on jo tehty. Merkittävin uusi voimavara on kehitysyhteistyön painopisteiden siirto kaupan ja kehityksen suuntaan. Mutta edelleen jää fataali tosiasia voimaan. Suomen valtio edistää kansainvälisiä talousetujaan paljon vähäisemmillä voimavaroilla kuin vertailukelpoiset, vahvasti viennistä riippuvaiset maat. Tämä on vakava asia. Hyvinvointimme syntyy yhä enemmän vientimenestyksistä eri puolilla Aasiaa, Afrikkaa ja Amerikkoja Euroopan lisäksi. Olemassa olevien voimavarojen tehokas käyttö kärsii myös monimutkaisista hallinnollisista ratkaisuista. Team Finland ei ole vähentänyt hallinnollista työtä. Hyvät ystävät, kaupallisten etujen edistäminen vaatii usein kärsivällisyyttä. Suomi on johtanut Kazakstanin WTO-jäsenyysneuvotteluja noin 20 vuoden ajan. Viimeksi suurlähettiläs Vesa Himasen johdolla. Tänä kesänä jäsenyys toteutui sinnikkyyden ansiosta. Jäin pohtimaan, miten tällainen erittäin merkittävä saavutus on raportoitavissa esimerkiksi VTV:n vaatimien mittarien avulla. Pelkään pahoin, että olisimme vuosia sitten joutuneet vetäytymään roolistamme osoitetun tehottomuuden johdosta.
Haluamme ehdottomasti tehostaa toimintaamme ja elää ajassa. Oma-aloitteisesti ja hallituksen linjausten mukaisesti. Hallitusohjelma toi joitakin uusia toimintamäärärahojen leikkauksia edellisen vaalikauden tuottavuusohjelmien lisäksi. Valtioneuvoston hallintoyksikkö VNHY perustamisen myötä meille tuotetaan tärkeitä palveluita muualla ja UM:n budjetti on vastaavalta osin leikattu. Uudistusten myötä meillä on varsin pelkistetty toimintabudjetti. Mahdolliset leikkaukset iskevät siten suoraviivaisesti joko henkilöstökustannuksiin tai edustustojen talouteen. Suljemme tänä vuonna edelleen 3 suurlähetystöä, Ljubljana, Bratislava ja Luxemburg. Poliittinen tahto on, että lakkautukset jäisivät tähän. Tämä edellyttää määrätietoisuutta toiminnan tehostamisessa ja henkilötyövuosien vähentämisessä. Ensi vuonna yli 60 henkilötyövuotta ja lisäksi joitakin vähennyksiä asemamaasta rekrytoitujen joukosta. Tämän hankkeen avulla etsimme vielä kerran järkeistämismahdollisuuksia ja digitalisaatiota vahvasti hyväksi käyttäen. Meidän kannattaa kuitenkin tiedostaa, että helposti käsillä olevat marjat on poimittu ja syöty aikoja sitten. Edellyttäen, että tämä hanke onnistuu ja henkilöstövähennykset toteutuvat ja että turvallisuus sekä muut kustannukset pysyvät kurissa, voimme ehkä luoda sellaista liikkumatilaa, jolla voimme vastata hallitusohjelman linjaukseen. Ulkoasiainhallinnon voimavaroja painotetaan niihin maihin, joiden poliittinen ja taloudellinen merkitys Suomen kannalta kasvaa. Arvoisat kollegat, Klingendahl-instituutti on toimeksiannostamme laatinut raportin digitaalisen aikakauden diplomatiasta. Raportin mukaan ulkoasiain hallinnoilla ei ole vaihtoehtoa. Selviytyäkseen ne tarvitsevat digitaalisen strategian. Raportti toteaa maltillisesti, että perinteisen diplomatian merkitys ei ole katoamassa, mutta online- ja offline-maailmojen kietoutuessa toisiinsa on digitalisaatiolla kasvava vaikutus kaikkiin diplomatian osa-alueisiin. Toimimme jo merkittävästi online-maailmassa, esimerkiksi kansalaispalveluiden tuottamisessa. Niin kutsutun hybridisodan metodit online-propagandatoimenpiteineen vaikuttavat toimintaedellytyksiimme vahvasti. Raportissa tehdään paradoksaalinen ja merkillepantava huomio, että online-tietomäärän runsaus korostaa perinteisen diplomatian tärkeyttä, tiedon analysointia, oikeellisuuden varmistamista ja lisäksi tämän työn tekemistä kovassa aikapaineessa. Yhtäältä digitalisaatio tehostaa ja toisaalta vaatii lisää analysointikapasiteettia. Muutoin haluan edelleen kannustaa sosiaalisen median käyttöön. Viisan diplomaatin käytössä se on ylivertainen työväline. Edessämme on uusia määritietoisia askeleita digitaalisen diplomatian käyttöön otossa.
Arvoisat kollegat, edellisten suurlähettiläspäivien jälkeen seuraavat kollegat ovat poistuneet keskuudestamme. Gert Castrén, Antti Karppinen, Esko Lipponen, Henri Söderholm ja Tom Söderman sekä entinen valtiosihteeri Matti Tuovinen. Kunnioitamme heidän muistoa ja elämäntyötä hiljaisella hetkellä. Kiitoksia. Suurlähettiläskokous on tällä puheella avattu ja odotamme vieraamme saapumista. Hän saapuu näillä hetkillä. Käynnissä on kansleri George Osbornin ja